Moikka vaan kaikille ihanille pössyvideoiden tekijöille ja niiden katsojille. Mutta pääasiassa tällä kertaa vain 2 LPS TV2. Elikkä tässä on sulle tää vaihtovihi, mitä me ollaan sovittu jo aikaisemmin. Tässä on silleen aika monta, en ole laskenut montako, mutta silleen aika monta ja toivon aika hyviä näistä. Tää tietenkin riippuu mitä sä annat. Elikkä tässä tulee nyt niin kuin näitä uudestaan. Mulla on pari sellaista, mitä mä en voi edes antaa. Mä otan siis näitä vähän lähemmäs. Joo, ota heti. No niin, siis sun videosta ei löytynyt oikein paljon mitään, mitä mä haluaisin. Olisin muuten ottanut sen mustan koiran, mutta tadaa, mulla on itselläkin se. Elikkä mulla ei ole mitään järkeä ottaa sitä. Elikkä sitä, joo. Nytten ne tulee niinku, mutta kerron sitten myös, tuossa on ensin mä annan vähän näitä huonompia, tai siis näitä vähän huonompia. Ja mä kerron sitten myös niiden viat ja niiden huoneudet ja tälleen. Ja mä kuitenkin pesen nää, tai siis niin, ennen kuin mä lähetän nää. Eli tässä on tällainen miljoonakala. Tosi söpö. Tuli yhden pakkauksen mukana. Tää on oikeastaan melkein tähän ihan puhdas tussa ja tossa on tällainen joku viiva ja muuten tää on aika likainen, mutta se lähtee ihan helposti, kun samalla tuolla on LPS-merkki. Se oli eka. Sitten tällainen etana. Tää on merietana ja tuolla on yhdessä reikä ja tää on ihan sikaisessa kunnossa. Tossa on jotain pientä. Mutta joo, tällainen. Sitten on tällaiset 2 hevosta. Mä en melkein tee nää videoita tai mitään, onpa siis mun lähetylisvideo, mutta joo. Tällaisia, niissä on LPS tuolla jalassa. Pastellun päässä kyllä. Tai niin, ja näin molemmilla on reikä. Eli joo. Sitten on esimerkiksi tällainen. Silloin tuolta E. Mutta se ei oo mun nimikirjain. Ja tää on tosi hyvä kuntoinen. Ja. Tästä mä en oo yhtään varma, mutta ehkä tääkin. Hyvä. Sitten. Otas hetki. Mä katson eikä nää vähän huonommat, koska toi oli kyllä aika hyvä. Tästäkin mä haluan aika hyvän. Täällä on reikä ja tää on varmaan niin vanha, ettei täällä ole LPS-merkkiä, mutta no jaa. Koska se paljon haittaa. Eli joo, täällä on tullut tähtisilmät ja tää on tosi hyvä kuntoinen, koska mä just oon puhdistanut tän. Eli joo. Siinä. Sitten on tällainen. Tällainen, musta nyt koira. Tääkin on vähän, tossa on tuollainen joku piste, tuolla oli tuollainen viina, mutta mä yritän ottaa niitä pois. On tuollainen kukka, joka kuuluu siis tähän. Ja nää on aika harvinaisia silleen, missä on toi. Eli tästäkin haluan hyvän. Sitten ehkä tällainen kiska. Täällä on jännät ne silmät, kun niiden ei oikeasti kuuluisi olla tuverista. Oikeastaan en mä tiedä, koska mä sain tämän mun kaverilta, mutta täällä on punainen magneetti ja mä haluan tästä sen takia todella hyvän. Mutta tää on aika likainen, joten mä pesen tän sitten. Ja sitten on tällainen. Tää on kanssa reikä ja tää on muuten tosi hyvä kuntoinen. Tossa on jotain kaunta, mä pesen sen. Eli joo. Sitten on tällainen. Tääkin on, tää on oikeastaan ihan kuntoinen, tässä ei oo mitään. Oho. Tässä ei oo siis mitään. Eli tällainen, se on reikä tuolla ja tällainen.
Ja sitten on tällainen. Tästä mä en ole yhtään varma. Jos on, mä haluaisin jonkun tosi hyvän. Tästä. Eli tällainen. Ja sitten näistä mä haluan ihan sikahyvän. Tai muuten mä en anna näistä mitään säälipisteitä. Tällainen husky. Mulla on 3 huskia. Ja tällainen husky. Ja varsinkin näistä kanssa, jos sä et tarjoa oikeesti ihan sikahyvää, mikä oikeesti miellyttää, niin sit mä en anna näitä. Eli nää on ihan vaan sitä varten, että sä saat ihan sikahyvän. Eli laitas tossa. Ja sitten tällainen mustekala. Se on tuolla reikä. Ja joo. Olisiko tuolla niin kiinni, mutta mä en oikeastaan tiedä missä on. Elikkä näitä on aika monta. Mä yritän saada, kun mä laitan nää kaikki tähän. Mä oon pahvi laita kuvaan. Yritän saada nää tähän. Oho. Jos mä kuvaan kyllä vielä niitä. Nyt näy siinä järjestyksessä. Oho, mä ensin laittaa tämän tuppuhahmon, mutta en halua laittaa sitä. Okei. Ihan ok. Aika hyvä. Aika tosi hyvä. Ihan hyvä. Ihan sikahyvä. Ihan ok. Hyvä. Hyvä. Ihan sairaan hyvät. Ihan ok. Aika hyvä. Kukkamiehenä. Aika hyvä, koska eka petsloppi. Aika sikahyvä. Ihan sairaan oikeastaan tää ei oo eka, mutta mä tein. Mut ei oo niinku noita äskeisiä. Tälleen. Siinä on kaikki laita aika tai sitten ihan vaan joku muuten. Moi.